Teillä on pommi. Tukaa joku jäi, mulla on 5 kutit. Nice. Onnu tulee. Aiku midi. Nice. Janski haetaan. Onneksi on 2 parasta pelaajaa. Mulla on AK tuolla, älkää lähtikö nyt hiihtämään minne. En mä hiihdä, mä kävelen. Ja alkaa sieltä pasasta AK. Ja siinä on tehty. Oi, Burbo, ota se. Ota se. Älä pyssy. Se kuuli tänne. Ei kuulu. Se on heikko. He's weak. Missä se pommi on? Tähtää sinne. Missä se pommi on? Kato. Kuka kituu tuossa maassa? Ilja. Se ei ehdi plantata mihinkään. Voit lähteä vittuun. Ehtii. Ei, Siinä. ota. Se tulee sieltä, se tulee. Konnusta. Eppo, älä, vittu. Ei. Nätti! Ja hedyyn! Mä epyn hetkeäkään kun se No ei